Vuoden isoin vapaaottelutapahtuma UFC 254 otellaan Viaplayssa primetime-aikaan lauantaina 24. lokakuuta. Illan pääottelussa kiistattomasta kevyen sarjan mestaruudesta taistelevat yli vuoden tauon jälkeen kehään palaava Khabib Nurmagomedov sekä myrskyn lailla häntä haastamaan noussut Justin Gaethje. Khabib on sementoinut viime vuosina paikkansa kevytsarjan ykkösenä dominoivilla esityksillään. Hän on runnellut vastustajiaan joko täydet 5 erää tai niin kauan, että he ovat luovuttaneet. 32-vuotias ottelija nousi painoluokkansa mestariksi keväällä 2018. Sen jälkeen yhdessä UFC-historian ikimuistoisimmista otteluista jalkoihin jäi Conor McGregor saman vuoden syksyllä, ja viimeksi venäläinen nähtiin oktagonissa hieman reilu vuosi sitten, kun Dustin Poirier sai kokea saman kohtalon. Khabibin oli määrä kohdata keväällä Tony Ferguson New Yorkissa, mutta lopulta hän ei matkustanut paikalle puhjenneen koronaviruspandemian vuoksi. Kun Khabib ei titteliä puolustanut, parasvaloihin nousikin 31-vuotias Justin Gaethje. Toukokuussa Gaethje nappasi kevyen sarjan väliaikaisen mestaruuden murskaavalla esityksellä Fergusonia vastaan. New interim champion Justin Gaethje. Do you not want that on you? Why'd you just throw that off? Wait for the real one. Yhdysvaltalainen on elvyttänyt UFC-uraansa upealla tavalla. Kaksi tappiota vuosien 2017 ja 2018 vaihteessa näyttivät estävän miehen nousun huipulle, mutta neljä peräkkäistä tyrmäysvoittoa on syössyt hänet kiitäen kohti kevyen sarjan kärkeä. Gaethjen kovat iskut ovat saaneet kokea viimeisen reilun vuoden sisällä myös Edson Barboza ja Donald Cerrone. Gaethjeä on kuvailtu vaarallisimmaksi mahdolliseksi vastustajaksi tappiottomalle Khabibille, joka nousee kehään ensimmäisen kerran isänsä kuoleman jälkeen. Isku on ollut raskas niin henkisesti kuin ammatillisesti. Abdulmanap Nurmagomedov toimi myös poikansa valmentajana. Lauantai-iltana 24. lokakuuta nähdään, jatkaako Khabib kevyen sarjan hallintaa viime vuosien tyyliin vai tuleeko Gaethjestä mies, joka pysäytti Kotkan lennon. Tapahtuman pääottelukortti alkaa Viaplayssa Suomen aikaa kello 9 illalla. UFC 254 Khabib Nurmagomedov vastaan Justin Gaethje pääottelussa. Primetime aikaa Viaplayssa 21.00 lauantaina. Huikeeta pääottelua jälleen ennakoimassa Teemu Pakkaleen ja Jaakko Dahlbacka. Kiitos kun pääsitte jälleen mukaan. Kiitos. Kiitos. Ilo on meidän puolella. Minkälainen matsi Teemu sun näkökulmasta, tai otetaan nyt siitä kiinni, että onko vuoden isoin ottelu? No onhan se ihan selvästi vuoden niin kuin kiinnostavin ja isoin. Ja niin kuin, tai no ehkä sanotaan, että tietty makumatsi oli suomalaisten mielestä niin kuin isoin ja kiinnostavin, mutta onhan tämä niin kuin globaalisti isoin ja kiinnostavin matsi. Ja kyllä se Khabib on sen niin kuin, mun mielestä ainakin UFC-stara tällä hetkellä. Minkälaisia fiiliksiä Jaakolla on ottelu odotellessa? No ottelu on urheilullisesti tosi mielenkiintoinen, kiva nähdä. Mutta kyllä tässä panokset on isot, että Khabib Nurmagomedov tulee 28-0 rekordilla. Siellä on se pyöreä nolla, mikä tosi harvalla ammattivapaaottelijalla on. Ja jokainen matsi on lähempänä sitä tilastollista tappioa. Ja se on jo semmoinen pieni nyanssi siinä. Ja sitten Khabibhan on Kaukasukselta, tulee islaminuskosta maasta ja hänen takanaan on 1,5 miljardia. Niin. Islaminuskosta ja hän edustaa koko kansaa ja hänet on otettu vahvasti vastaan. Et me ei ehkä Suomessa sitä nähdä samalla lailla, mutta mennään mihin tahansa muualle, missä Khabibista puhutaan, niin hän on kyllä todellinen maailmanluokan tähti. Mitä mieltä sä oot siitä, kun se on tosiaan nolla, että kuinka se vaikuttaa sen niin kuin mindgameen, koska mulla on siihen oma näkemys ja mun mielestä se tuo lisäpainetta, ainakin mulle. No totta kai, siis totta kai hän se tuo ja vapaattelu on aina arvaamatonta ja sen takia niitä nollia aika harvoilla on, koska niin. Välillä tulee semmoisia tilanteita, että sulla tulee vaikka kesken matsi joku loukkaantuminen, kyllä, minkä takia sä häviit. Et tilastollinen niin kuin tappio on jossain kohtaa kuitenkin tulossa, mutta tuleeko se tänään ja eikö tämä ole se mitä jos asetelma? On, ehdottomasti on. Tappioita ei ole yhtään, voittoja on yhteensä 28, tosi monipuolisesti tullut. On tuomariäänin, on tyrmäyksiä, on lukotuksia, lopetuksia. Onko Khabib niin ylivoimainen ottelija, mitä nämä tilastot nyt meille kertoo? No mun rehellinen mielipide on se, että ylivoimainenhan se ei ole, mutta se on ihan törkeen hyvä ja se tekee sitä omaa juttua ihan törkeen hyvin. Ja vastustajat ei ole vaan löytänyt siihen vielä niin sanottuja sellaisia aseita, millä sais Khabibin selälleen. Mut tää kevyt sarja, missä Khabib Nurmagomedov otteli 70,3 kiloa, niin se on UFC:n kilpailun painoluokka. Siellä on parhaat ottelijat. Ja siinä on tullut muistakin promootioista
mestareita, niin kuin Justin Gaethje esimerkiksi. Et hän on kilpaillut ihan absoluuttista huippua vastaan jo tosi pitkään. Välillä matsit on tiukempia, mutta aika harvoin ne on tiukkoja. Mutta ei se mitään läpijuoksu. Habib on vaan tosi hyvä. Ja niin sanotaan, että Habib ei ole UFC-uran aikana hävinnyt yhtään erää. Niin se on aika poikkeuksellista. Ja näin mä just sanoin, että se ei ole niinku ylivoimainen, vaan se on nimenomaan just urheilullisesti mun mielestä voittanut ne kaikki matsit. Ja se on tehnyt sitä tasaisesti sitä omaa juttua. Ja se on tuottanut tuloksen. Ja niin kuin sanoit, niin ne on mennyt pisteille ja siellä ei ole niin kuin semmosia murskavoittoja ollut. Mites kaikki. Mites nyt, kun Habibille ei ole tässä ottelurytmi pikkasen hidastunut, että, ja keväällä vetäytyikin yhdestä ottelusta pois, onko siinä mitään uhkakuvia kuin pari vuoteen vaan pari ottelua? No, mulla on tietysti tuohon varmaan niin kuin henkkoht sanottavaa, että kyllähän se väkisinkin vaikuttaa, mutta on vaikea päästä Habibin pääsisälle ja sanoa, että vaikuttaako se häneen itse, niin se vaikuttaisi. Se on, ei ole johtunut kuitenkaan loukkaantumisesta, vaan siitä, että on ollut koronaa ja matseja on vähän uudelleen säädetty ja sitten tosiaan hänen isänsä valmentaja, joka on menehtynyt, että se on tuonut omia viivytyksiä. Ja tavallaan ei ole mitään kuntoutuksia. Kyllähän Habib on koko ajan harjoitellut ja hänellä on ollut suunnitelmissa otella. Ja hänhän elää tämän koko Dagestan Tsetseenia-alueen ottelijayhteisön kanssa yhdessä koko ajan. Et kyllä ne harjoittelee, vaikka yhdellä ei ole matsiin, niin sä oot siellä grindaamassa muiden kanssa siellä painisalilla. Et ehkä sanotaan, että jos on melkein 30 ammattilaismatsia, niin onko se ottelutauko 8 kuukautta, 9 kuukautta vai 12 kuukautta terveenä oltuna, niin ei välttämättä ole niin iso ongelma. Se treenirytmi on kuitenkin koko ajan se sama. Mutta se, miten mä haluaisin maalailla tietysti, hienoja asioita, niin on se, että no hienoja, mutta faija kuollut, joka on ollut valmentaja, niin mä haluaisin nähdä sen niin, että Khabib ajattelee itsekin, että tämä on hänen niinku uran suurin ottelu ja hän haluaa otella hänen isän muistolle ja saisi sitä kautta lisää voimaa ja paloa ja siitä saataisiin. Saatteko kiinni, mitä mä haen? Että se olisi niin kuin Khabibillakin olisi semmoinen fiilis. Khabib on sanonut itse, että hän haluaa otella hänen isänsä luomalla polulla ja tehdä se, mitä hänen isänsä on suunnitellut. Että se on 30-0 on se lista, sen jälkeen hän lopettaa. Että hän on sanonut, se on hänen isänsä suunnitelma ja hän menee sitten työmaalle ja lähtee toteuttamaan. Ja aika hienoa, se on kyllä tosi hienoa. Kapuloita rattaisiin laittaa nyt Justin Gaethje. Oma mielikuva on sellainen, että Gaethje on tosi nyrkkeilijä tyylinen ottelija. Tulee päälle, lyö niitä koukkuja. Onko hän yksipuolinen tekijä vai minkälaisia kikkoja sieltä pankista voi löytyä? No Jaakolla on tämä varmaan enemmän sanottava, mutta mun mielestä okei, joo, pystypainottainen ottelija kyllä, mutta onhan siellä tosi pitkä painitausta myöskin. Et on, niinku, on myös kova niin sanotusti grindaa ja estää alasvientejä. Tämä on niin sanotusti kaksipiippunen juttu, mutta jos mä voin heittää oma arvio, miten matsi tulee käymään, niin mä uskon sen niin, että se kumpaan osutaan ensiksi, niin se tulee yrittää viemään ottelua mattoon. Ja jotenkin mä uskon kuitenkin, että se on Khabib, joka sen jonkun osuma sieltä saa ja sit Gaethje alkaa viemään tonttiin ja sit se ottelu rupeaa kääntymään taas Khabibille. Et loppujen lopuksi se grindaa sen väsyksiin ja täydet erät mennään. Gaethje on ollut myös parin tappion jälkeen vähän sellainen hahmo niin kuin Man on a Mission, ottanut ensimmäisen erän tyrmäyksiä aika kolme peräkkäin. Nyt oli viimeisin ottelu Fergusoniin vastaan, missä oli melkoista tylytystä ja Ferguson koki aika koviakin vammoja kasvoihinsa. Mutta onko tämä vähän jopa valheellinen kuva, että nyt on tullut tyrmäyksiä, koska se nyt ehkä Habibia vastaa ihan saman tyyliin? No joo, ottelethan on erilaisia, tyylit tekee aina sen ottelun. Siellä on ollut nyt sellaisia otteluja, jotka haluaa otella pystyyn. Ja varsinkin tämä edellinen Fergusonia vastaan, niin Ferguson on maailman uhkarohkein ottelija, joka kävelee siihen ristiinlyöntietäisyydelle. Lopputulos oli Fergusonin kannalta huono. Mutta kyllä Justin Gaethje on otellut hyvin nyt viimeiset kolme ottelua silleen, että kun hän tuli UFC:hen, niin hän meni ihan suinpäin vaan kaikkiin tilanteisiin ja sitten omisko olisi liikaa. Nyt hän on ottanut askeleen taaksepäin, ottanut strategisesti vähän fiksummin ja sitten ottanut ne vahvemmat osumat ja ne voitot. Ja mä väitän, että iso osa siitä johtui Gaethjen valmentajasta, Trevor Whitmanista, joka on todella taitava ja hyvä strategikko. Molemmat ottelijat vaikuttaa siltä, että tässä niin kuin ei ole ehkä sellaista asetelmaa, että toinen jahtaisi toista, vaan tässä oikeasti niin mennään toisiaan päin, mutta sitten on vaan täysin erilaiset tyylit. Niin sit kun häki ovi kolahtaa kiinni ja tuomari sanoo fight, niin luoja tietää, mitä tapahtuu. Mutta siis kyllä mun ennakkoasetelma on se, että vähän kyttäillään pystyssä ja ehkä hetken aikaa ollaan pystyssä. Se kumpa osutaan ekaksi, niin se lähtee viemään ottelumattoon. Mutta loppujen lopuksi Khabib on se, joka sit määrää siellä.
että on silleen aika helppo ajatella, että mitä ottelussa tapahtuu. Siis siinä mielessä, että kaikille on selvää, että mitä Khabib Nurmagomedov tekee. Hän tulee lähelle, hän kaataa ja sen jälkeen hän moulii sua matossa. Joo. Ja Justin Gaethille se ei tule yllätyksenä, mitä Khabib tekee. Mm. Ehkä Justin Gaethille on se mahdollisuus yllättää tekemällä jotain eri lailla. Niin. Että vaikka hyökkää enemmän tai puolustaa enemmän tai lähtee vaikka kaatamaan. No. Että jotenkin se yllätyksellisyys ei tule sitten Khabibilta, vaan se tulee Gaethiltä, jossa jotain erikoista tapahtuu. No, eihän Khabib ole viety missään matsissa selälleen. Me ei tiedetä, että miten Khabib ottelee selällään vai otteleeko se ollenkaan selällään vai nouseeko se heti ylös. Et mä haluaisin nähdä semmoisen matsin, missä Khabib jäädään selälleen ja nähdään, mitä sitten tapahtuu. Myös tietyllä tapaa voisi sanoa, että UFC:n jonkinlaista kulttuurin muutosta, että kun vastakkain on tässä nyt isoimmassa ottelussa kaksi sellaista hahmoa, joilla habitus ei ole semmoinen rääväsuumainen ja showhenkinen tyyppi, vaan molemmat on vähän sellaisia, ei nyt kotipoikia, mutta tietyllä tapaa, jos he laittaa molemmat silmälasit päähänsä, niin siinä on vähän sellaista nörttiluukkia. Tässä on niin kuin koko vapaaotteluskenessä on vähän tällaista uudenkaltaista verta näiden myötä. Puhutaanko me siis, että ne on urheilijoita vai? Oh, urheilijoita juuri varsinkin. Juuri näin. Näin mä sen näkin. Niin ja kyllä jännä, että Tuomas otti ton silmälasit puheen. Tämä ei ollut sulle. Mut hei, oikeasti siis mun mielestä tosi tervetullutta, että UFC markkinoi ottelijoita positiivisuuden kautta. Miehillä on hienot tarinat, hienot urheilulliset kyvyt ja nyt ne kohtaa. Eikä siellä ole mitään semmoista teennäistä biiffiä, että haukutaan sun äitiä ja sä oot tehnyt sitä ja sä oot tehnyt tätä. Nyt kaksi huippua kohtaa ja toinen voittaa, toinen häviää ja sitten mennään eteenpäin. Sitten se mun mielestä pitää ollakin. Joo, eihän hei tennikseskään tarvii lähteä sinne huutelemaan, meidän saa turpaa. Mä oon aina digannut tosta, niin että et kaksi urheilijaa kohtaa ja siellä ei huudella ja siellä kunnioitetaan sitä vastustajaa ja näin poispäin. Niin, tää on niin kuin mulle niin kuin henkilökohtaisesti tosi iso ja siisti matsi niin kuin nähdä. Mä oon tosi fiiliksissä. Sitten vielä, mitä tulee käymään Jaakko, tämä ensimmäisen kopi. No mä otan ekan kopi ja mä sanon, että kyllä se on Khabib Nurmagomedovin paininäytös. Hän tekee sen, mitä hän tekee aina, että hän pistää Justin Gaethin painimyllyyn ja se on joko se on loppu ja viimeisen 4-5 erä keskeytys tai sitten pistevoitto, mutta se on semmoinen raastaminen, että Khabib ei ole mikään yhden iskun tyrmääjä tai semmoinen nopea lopettaja, että hän tekee työtä kuin työmies ja jossain kohtaa se tuottaa tulosta. No mä näen sen niin, että Khabib ei tuu niinku väkisin viemään sitä koko ajan tonttia, varsinkaan ensimmäisessä erissä, vaan Khabib tulee myös lyömään pystyssä ja me ollaan sen muissakin matseissa nähty, että se myös osuu niissä pystytilanteissa. Ja mä uskon, että Gaethje tulee sitä vähän niin kuin säikähtämään, että mitä tässä tapahtuu. Ja sit se tekee sen aloitteen, että mennään mattoon ja Khabib alkaa siitä kääntämään. Ja sit loppujen lopuksi se saa Gaethje selälleen ja sit se väkisin makaa sitä täydet erät. Ei tule keskeytysvoittoa. Kiitos herrat jälleen mielipiteestä matsia kohden. Kiitos. Kiitos. Tuo tapahtuma siis 9:00 21:00 Viaplayssa lauantai-iltana. Pääkortti käyntiin sitä kohden.